Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Espero que super bien. Mä oon Sini, mutta mä asun Espanjassa. Ja tällä kanavalla tää on nyt tämmönen 3. jakso. Ja täällä mä kerron näitä kuulumisia ja kulttuurishokkeja Espanjasta, että mitä eroa on Espanjalla ja Suomella ja tietenkin espanjalaisilla ja suomalaisilla. Eli jos oot uusi katsoja, olisi tosi kiva, kun klikkaisit tuolla alhaalla tätä tilausnappia, niin tulee kiva olo. Se on pieni miten sanotaan, ele. Esimerkiksi mä mietin, mikä on gesto suomeksi. Pieni ele, mutta mulle se on tosi kiva nähdä, että on uusia ihmisiä täällä kanavalla. Ja kiitos tosiaan kaikille, jotka ootte katsomassa noita videoita. Mä tiedän. Siis toi edellinen video on hauska, kun siellä on tosi paljon visualisointeja, mutta ei ole yhtään kommenttia. Ihan tälleen paitavoi tämmönen tosi, niinku, miten nyt sanotaan, huomasinpahan vaan, oli jännä silleen kokea eka video, koska siis mähän teen espanjaksi paljon sisältöä, niin kuin mainitsin ekassa videossa, että mähän olen monta vuotta tehnyt espanjaksi ja tää nyt kanava on siis uusi suomeksi, että vihdoin ja viimein monen vuoden päästä uskaltauduin avautumaan suomeksi ja tänään itse asiassa tarkoitus onkin vähän avautua, kun ehkä kaikista tämmönen isoin tai mielenkiintoisin kysymys on, miksi Sini muutit Espanjaan? Pakko sanoa, että mä puhun tosi paljon ja mä tuun analysoimaan tätä varmasti monella tapaa, eli ajattelin nyt tänään aloittaa sillä, että kertoo vähän tästä lapsuudesta ja katsotaan mihin asti päästäänkö loppuun asti, mutta jos näyttää siltä, että tulee ihan sikapitkä video tai mulla loppuu ääni, niin sit jatketaan toisena päivänä. Mutta tosiaan halusin alkaa ihan silleen sieltä pienestä asti kertomaan, että kuka on Sini ja miksi alkoi tämä Espanja kiinnostumaan. Tämä on tosi pitkä tarina. Ja tosiaan laitan sulle tähän vielä ton edellisen videon, jos et sä oon nähnyt. Se on tämmönen tosi hauska video. Siellä on kulttuurishokkeja rantaan ja rantavaatetukseen ja kaikkeen tommoseen liittyen. Et mun mielestä se oli hirveän kiva nauhoittaa, mutta mä en tiedä yhtään mitä miettii ihmiset, kun ei ole yhtään kommenttia. Jännä tilanne. Mutta toisaalta varmaan on se mielenkiintoinen, jos sitä on kuitenkin katseltu. Elikkä näin. Mutta siis, jos nyt aloittaisi ihan sieltä pienestä asti, tää varmaan ehkä tulee yllätyksenä jollekin ja toiselle ei, mutta mulla on pienestä asti ollut Suomessa semmoinen olo, että jotenkin aina ollut kaipuu muuttaa toiseen maahan, että mä en ole koskaan tuntenut, tää on jännä juttu, mutta en mä nyt ole tästä hirveästi puhunut monenkaan kanssa, mutta siis mulla ei ole tuntunut, että suomen kieli on mun äidinkieli, mikä on sinänsä hullua, koska se tietenkin on mun äidinkieli, mutta mulla on aina ollut semmoinen hirveä kaipuu, että mä haluan opetella muita kieliä, vaikka se mulle on henkilökohtaisesti tosi vaikeeta, että mä tiedän, että ihmisiä, joille on tosi helppoa. Mä oon tosi kateellinen hyvällä tavalla niille ihmisille, joille on helppoa oppia kieliä, koska mulle se on tosi haastavaa. Mutta mä kyllä silti teen sitä, koska se on sellaista, mitä mä tykkään. Eli on siis täällä Espanjassa tosiaan nyt asunut 13 vuotta jo. Mutta siis tosiaan pienestä asti on ollut vähän semmoinen erakko-olo ehkä näin sanotusti Suomessa, että tietenkään mun lapsuus, mitä nyt selittäisi, mä pienestä asti tavallaan aina vaihoin koulua joka vuosi muutettiin ja oli hirveän vaikea luoda sellaisia ystävyyssuhteita. Tietenkin voit ymmärtää, että aina kun pieni ihminen muuttaa, tulee uuteen kouluun, niin aina on se, no kuka toi on. Ja sitten on varsinkin ehkä tytöille enemmän musta tuntuu. En mä tiedä, onko pojilla samalla lailla, voihan se ollakin. Mutta on semmoinen, että tulee semmoinen hylkiöolo ja on vaikea päästä mukaan. Ja sitten varsinkin mä olin pienenä tosi ujo. Tää on ihan hullua muuten, että mulla on nyt tämmönen kanava, että mä julkisesti puhun. Siis mä oon espanjaksi puhunut ja vautunut mun elämästä ihan sika paljon. Tää on nyt vähän haastavampaa suomeksi, koska joskus tuntuu, että no, jos joku tunnistaa, mutta kaikkea mitä nyt mieleenkin tulee, niin se on vähän silleen jännittävämpää, että en mä halua, miten nyt sanois. Tietenkin aina omaan elämään liittyy muita ihmisiä tosi paljon ja yrittää silleen kunnioittavasti kertoa, mutta siihen kuuluu muita ihmisiä, niin se on ihan tällaista. Mutta siis joo, tosi kiva. Mä täältä saan nyt energiaa täältä Espanjasta, että voin avoimesti puhua omasta elämästäni myös suomeksi. Eli jos tykkäät, no en ole vielä kertonut paljon mitään, mutta jos tykkäät tästä näistä mun videoista, olisi kiva, jos laikkaisit. Jos uskallat kommentoida, on kiva, mutta ei haittaa, jos et uskalla. Kyllä se sitten jossain vaiheessa ehkä voi uskaltautua. Niin tosiaan pienestä asti monta vuotta oli hirveän vaikea, en löytänyt semmoisia oman näköisiä ihmisiä ja ollut vaikea pikkusena tyttönä tehdä semmoisia ystävyyssuhteita, että ehkä varmaan joskus 11
no se oli ehkä just 11-12 V, kun mä muutin mun isän luo sitten asumaan, niin vihdoin viimein löysin sattumalta samantyylisen ihmisen kuin minä, mikä oli mulle ehkä elämän suurin pelastus. Eli tässä tulee nyt vähän kaikenlaista teemaa, mutta siis mulla oli tosi rankka siinä mielessä, että ollut tosi yksinäinen ja erakko-olo. Ja oli ihana löytää sellainen ihminen, jonka kanssa voi nauraa, räkättää ja olla oma itsensä sekopää ja tehdä kaikkea, hullutella ja näin. Tää tietenkin ero nyt meidän välillä on se, että mulla on ollut aina se palo, että mun pitää päästä Suomesta pois ja mun on pakko opetella uusia kieliä. Et vaikka mä onneksi löysinkin yhden ystävän, niin on ollut aina semmoinen, että mun on jotenkin tietenkin ehkä, mä en tiedä vaikuttaako suhun talvi ja se pimeys, mutta mulle se on ollut tosi vaikea ja tosi masentava tekijä. Että mulla on aina ollut semmoinen olo, että sit kun ollut lomalla jossain, joko sit Espanjassa tai Bulgariassa tai missä tahansa vähän lämpimämmässä maassa, niin aina on tullut semmoinen ihana olo, että jotenkin unelmoinut siitä, että miten ihana olisi muuttaa sellaiseen maahan, missä ei ole tätä synkkää talvea. Ja ehkä helpompi jotenkin saada niihin ihmisiinkin yhteyttä, että jotenkin helpompi jutella ja ei ole semmoista. Et sitten, miten nyt jos tästä jatketaan, Sini 11V, sitten mä miettin nyt, mitä nyt tietenkin ylioppilaaksi luin. Sitten ehkä seuraava vaihe on se, että kun mä menen opiskelemaan ammattikorkeakouluun, siinäkin on tämmöinen, voidaan tehdä toinen video, ei mennä liian sivuraiteille, mutta tosi mielenkiintoinen asia tästä, että mä en tiennyt pitkään, mitä mä haluan elämälläni tehdä, mikä ammatti musta olisi kiva, mikä olisi semmoinen, mikä tuntuisi omalle. Että mulla on ollut hirveän vaikea. Mä siinäkin mielessä katoin aina silleen, ei nyt pahalla kateellisesti, mutta mä mietin, että olisi niin ihana, kun monista ihmisistä näkee, että ne tietää suoraan, mitä ne haluaa tehdä, ja niistä ne tietää täysin, mikä on niiden elämänkutsumus. Ja ei mulla ole koskaan ollut semmoista elämänkutsumusta, että onhan mulla tietenkin asioita, mistä mä tykkään. Mä pienenä esimerkiksi mä rakastin piirtämistä. Mä oon aina rakastanut kaikkea tämmöistä luovaa käsillä tehtyä, että mä inhoon just opiskelua ja tankata. Ja sen takia kielet varmaan ollutkin, että mä oon jaksanut vaan sen takia, että kun mä opin puhumaan ja kommunikoimaan toisella tavalla, niin se on jotenkin luovaa, mutta muuten se on niinku rankkaa, kaikki opiskelu ja muistaa ja näin. Ja sit piirtäminen on ollut semmoinen, tai maalaaminen tai kaikki mikä on niinku tehdä käsillä jotain, ihan niinku vaikka ompelukin mä tykkään tosi paljon, kaikki mikä on käsillä tehtävää, niin ne on tuntunut semmoiselta omalta. Mut sit mä muistan sen, että mä en muista enää kukaan ei ole nyt jotain yhtä yksilöihmistä. Mä en muista enää kuka se olisi ollut, tai oliko monia, kun mä sanoin, että mä haluan olla maalaaja. Yksi unelmista oli se, että mä haluaisin olla maalaaja tai piirtäjä, kun mä olin pieni. Tietenkin nyt ekana halusin olla prinsessa, mutta sitten jos mietitään niitä vähän tämmöisiä oikeita ammatteja, mitä voisi olla. Mutta sitten tuli tämmöinen hirveä, että no ei maalaaja voi millään tavalla saada rahaa siitä, että sit kun sä kuolet, niin sit niitä myyään tosi kalliilla, niitä sun taideteoksia, mutta et sä sillä kun sä oot elossa, niin pystyt tekemään sillä rahaa. Mikä ei mun mielestä nykyään, varsinkin jos miettii, että on Instagramia ja monia niin kuin some-paikkoja, missä sä pystyt tekemään sitä eri asiaa, että saako siitä paljon rahaa vai ei, mutta tietenkin siihen liittyy se, miten sä itse arvostat niitä omia töitä, mutta ei nyt mennä siihenkään. Siitäkin tuli toinen aihe, ihan sivutyö, mutta joo, tämä tämmöinen sivuasia. Mutta siis se on ollut semmoinen yksi. Ja sitten mä tosiaan menin ammattikorkeakouluun, mä opiskelin matkailua ja just, että miten oma marketing, mikä se on, markkinointia, siis miten perustetaan, onko tämä nyt hirveän valkoinen, apua, ottakaa. Kun just nyt alkaa aurinko paistaa. No niin, voi ei, onkohan tämä ollut ihan valkoinen tämä koko video, sori. No nyt se on taas tumma. No ehkä se, siis kun mä vähän niin kuin kuvaan tällä luonnonvalolla ja sitten mulla on tommonen uusi lamppu, niin tää on aina vähän tämmöinen, että vaihtelee kauhean tämmösiäkin maallisia ongelmia tässä. Mut joo, katsotaan, jatketaan. Niin sitten mä menin ammattikorkeakouluun ja siellä tietenkin sitä, että miten perustettaisiin oma yritys ja kaikkea markkinointiin liittyvää. Ja sitten vihdoin viimein alkoin opiskelemaan espanjaa. Täytyy kommentoida se, että mä oon ranskaa siis lukenut alun perin 5 vuotta, kun mä luin ranskaa ihan niin kuin yli, mikä se on, ei yliopistossa olisi ollut kuin tuolla lukiossa. Niin siis mä oon ranskaa lukenut, mutta se, että miksi mä nyt en vaikka mennyt ranskaan, kun mä oonkin Espanjassa, niin me käytiin siis Ranskassa tämmöisellä
mikä se nyt sanotaan, siis tämmöisellä opintolomalla, no ei se ollut loma, mutta siis semmoinen matka. Käytiin Besançonissa Ranskassa ja oli jännä huomata, että vaikka itse oli semmoinen olo, että no en mä nyt täysin ranskaa puhun ja ymmärrän jotain, mutta sitten se niiden vastaanotto oli se, että kukaan ei ymmärtänyt yhtään mitään, mitä mä sanoin, ja mulla oli hirveän paha olo ja pettynyt ja jotenkin semmoinen turhautunut siitä, että mä oon nyt 5 vuotta opetellut ja musta tuntuu, että mä osaan puhua, en hyvin tietenkään, en todellakaan kuulosta miltään niin kuin natiivilta. Että kyllä mä omasta mielestäni niin panostan siihen kieleen tosi paljon. On monia ihmisiä ehkä ei niin paljon, että vaikka on vaikeaa, mutta mä panostan siihen, miten ääntää ja kaikkeen tähän, että millä tavalla se lausutaan, mutta siltikään ei kukaan oikein ymmärtänyt ja aina kaikkea semmoisia ihan tyhmiä, että jos ei vaikka pyytää jotain crème brûlétä, niin ei nyt sitäkään ymmärtänyt ja tuli ihan semmoinen, että no ei tää kyllä ole mukava paikka, että ihmiset jotenkin vähän ottaa tommosella, ei ollut semmoinen vastaanottavainen olo, niin sitten se meni silleen, että no ehkä pitää vaihtaa pitää keksiä joku toinen kieli, niin sitten onneksi tosiaan ammattikorkeakoulussa sain vihdoin ja viimein pääsin sitten Espanjaa opiskelemaan. Ja sieltä tulikin ehkä tämmönen, eka connectioni sitten Barcelonaan, koska mä tulin Erasmus-vaihtoon Barcelonaan. Ja sehän on jännä juttu, että koska mä kysyin, että onko pakko sit osata espanjaa, että kun mä olin lukenut, kyllähän mä nyt jotain ihan tosi vähän tunnistan, tosi vähän, eihän voi mitään keskustelua todellakaan. Olisiko mä siinä vaiheessa niin puoli vuotta vai olinko mä just vuoden lukenut, en mä enää muista. Niin eihän sitä niin pysty millään tavalla siis puhumaan eikä ymmärtämään, ainakaan mä en pysty. Ja sitten näin se haittaa, voit sä tulla. Niin me oltiin puoli vuotta sitten, siis minä tutustuin toiseen Sini-nimiseen tyttöön. Oli ihana jakaa hänen kanssaan semmoisen Erasmus-vaihto täällä Barcelonassa. Meillä meni tosi kivasti, oli mahtava löytää toinen suomalainen, ehkä miten nyt sanoisi, semmoinen oikeasti sydänystävä, että me niin ymmärretään toisiamme niin hyvin, niin samanlainen fiilis tai semmoinen samanoloinen ihminen. Niin sitten tultiin tosiaan Barcelonaan puoliksi vuodeksi justiinsa, olisiko se ollut syyskuusta maaliskuuhun suunnilleen, että just se tavallaan se pimein Suomi-aika, niin tultiin tänne. Ja siis olihan meillä koulunkaan tai sen ammattikorkeakoulun kanssa vaikka ja mitä sählinkiä, että se oli ihan hullua ja siis sehän suoraan sanottuna se ei ollut mitään järkeä, siis kun miettii, että eihän Espanjassa osata englantia, siis jotkut osaa vähän enemmän, jotkut vähän vähemmän. Onhan tietenkin ihmisiä, jotka osaa englantia, mutta aika vähän. Ja siellä yliopistossa, siis ammattikorkeassa, niin eihän siellä ollut mitään englanninkielisiä kursseja. Ja sitten voit miettiä ammattikorkeakoulun, oliko ne nyt toisen vuoden opintoja espanjaksi. Niin ihan puu täynnä, en mä niistä ymmärtänyt yhtään mitään, se oli ihan uskomaton. Hyvä kokemus, en vaihtaa sitä, mutta siis todellakin vaihtaa sitä, mutta se oli niin hauska, kun tuntui välillä semmoinen, että no en mä vaan ymmärrä tästä yhtään, mitä ainut miltä mä ymmärsin, niin oli se espanjan kielen tunti. Se oli ainut mitä mä ymmärsin, mutta joo. Mutta siis Barcelonassa muuten, vaikka menikin koulun kanssa tosi niin suoraan sanoen, ei meidän oman koulun, vaan sen koulun, missä mä olin täällä, niin vähän sukset ristiin, mutta muuten Barcelona musta tuntui tosi ihanalta, niin ulkopuolella sitä sit ihmiset oli tosi jotenkin sympaattisia, oli tosi semmoinen avoin ja ymmärtäväinen ja en mä tiedä, tuli semmoinen tosi hyvä olo ja jotenkin mä aina rakastanut, että Barcelonassa on myöskin rantaa ja tietenkään nyt nykyään en kyllä mene Barcelonan rannoille, että me käyn vähän niin kuin tuossa ulkopuolella vähän silleen kauempana, mutta siis muuten se, että tämä koko setti täällä on tosi mahtavaa. Ja tosiaan sitten palasin Suomeen sen jälkeen ja ei sinne mitään, tosi hyvin. Vaikeeta oli saada niitä opintoja sinne jotenkin mätsättyä, mutta kuitenkin se oli semmoinen eka kokemus Barcelonasta ja se oli tosi ihana ja siitä se vähän sit jäi sinne mieleen, että olipa kiva olla sieltä, olisipa makeeta. Mutta toisaalta sitten oli pakko lopettaa miten sen sanotaan, viimeistellä ne opinnot ja saada se kaikki niin kuin kuntoon. Ja sen jälkeen, mähän asuin siinä vaiheessa Kuopiossa, missä mä olin opiskelemassa, ja sitten mä muutin Helsinkiin. Mä oon siis Oulusta kotoisin, en muista onko sanonut mutta siis mä alun perin Oulusta, niin mä siinäkin jo tosiaan niitä ammattikorkeakouluja opintoja, niin mä aloitin Pietarsaaressa Jakobstaden ja sitten mä menin Kuopioon ja sieltä sitten tosiaan kun sain opinnot loppuun, niin tulin Helsinkiin. Tai menin Helsinkiin asumaan, kun mä ajattelin, että no se olisi vähän semmoinen isompi kaupunki ja ehkä vähän enemmän liikettä ja jotenkin mulla on aina ollut semmoinen, että tykkään olla. Vaikka mä oon hirveän introvertti, pakko myöntää, mutta mä tykkään silti, että
ihmisiä ja on mahdollisuuksia tehdä kaikenlaisia tapahtumia ja vaikka ravintoloita tai mennä soppailemaan tai on semmoisia kaikenlaisia juttuja, mitä voi puhua. Ja tosiaan sit mä olin lentokentällä töissä. Siis mä aina jotenkin ajaudun tämmöisiin kaikkiin, missä voi käyttää kieliä tai on matkustamisen liittyen. Ei siis ehkä hotellissa eikä mitään tämmöistä, mutta siis lentokentällä. Ja mä olin kyllä vain 1,5 vuotta ja 2 vuotta, en ollut hirveän pitkään siis siellä. Se oli tosi kiva, olihan se rankkaa monesti, kun oli niitä 4 aamuja, niin ne onhan menee silleen ne aikataulut ristiin, että mä yleensä mennyt 8 nukkumaan, että sitten nukkuu vain pari tuntia. Mutta muuten niin siellä oli kyllä tosi kiva olla, oli tosi international ilmapiiri, että mä monesti joka päivä melkein puhuin enemmän espanjaa, en puhunut siis englantia asiakkaiden kanssa ja myöskin niinku työkavereiden kanssa. Ja niin sitten tuntui vaan Helsingissäkin vielä semmoselle, että siis tässä nyt on pakko mainita, että tämmönen tilanne oli yksi. Onhan näitä monia tilanteita, mitä miettii, kun just itse asiassa mainitsen nyt taas viittaan siihen Alman podcastiin, kun siellä kerron aika avoimesti myöskin tästä mun elämästä ja tapahtumista. Hän kysyi, että mikä oli se semmoinen, mikä muutti sun, niin kuin, oliko jotain tiettyjä juttuja, mitkä teki silleen, että no nyt on pakko muuttaa. Niin sitten yksi näistä asioista, mikä vaikutti tosi paljon, eli silloin kun mä olin vielä tosiaan siellä lentokentällä töissä, niin helmikuussa, mun mielestä oli sen saman vuoden aikana, ennen kuin mä muutin tosiaan siis, eli helmikuussa 2012, nyt tulee taas tosi valkoinen, hirveän vaikea keskittyä, kun toi aurinko tulee ja menee, mutta ehkä se nyt ei näy niin valkoisena, nyt se näkyy ok. Mulla oli 2 viikkoa lomaa, sitten mä haluan tehdä jotain kivaa, en halua jäädä Suomeen. Tosiaan en kestä sitä pimeyttä, että on vain pari tuntia päivässä valoa tai harmaata taivasta, niin en jaksa. Mä en henkilökohtaisesti kestä sitä yhtään. Mä tiedän, että monille se voi olla kiva, mutta tiedän myös monia, joille se ei ole niin kiva ja siltikin on vielä Suomessa. Olisi kiva kuulla teidänkin kokemuksia, että miltä teistä tuntuu. Ja tosiaan nyt ohimennen semmonenkin juttu, että ihana olisi lukea, jos uskallat kommentoida näitä teidän kommentteja ja kokemuksia, että sitten me voidaan puhua enemmän ja tavallaan voin kertoa myöskin lisää tietenkin tietyistä asioista. Mut siis niin sitten mä lähden vaan johonkin kauas. Ja mä löysin semmoset halppislennot tai semmosen kun hirveän hyvän matkan Meksikoon. Sitten mä menen Meksikoon 2 viikolla. Ihan random. Mut siis ja sitten mä ajattelin, olisiko joku kaveri jollain samaan aikaan lomaa ja ei ollut ketään ja sitten ei kukaan ketään kiinnostanut. Ja sitten mä ajattelin, en mä nyt jaksa todellakaan Suomeen ihan 8 viikoksi kytemään, että mun pakko lähteä täältä pois. Niin sitten oli hauskinta tässä oli se, että sit kun mä kerroin mun kavereille ja sitten mun perheelle, niin sitten oli semmoinen apua herra jumalasi, niin onko nyt ihan varma, että sä menet Meksikoon yksin? Mut siis mähän menin siis ihan sinne turistialueelle, sitähän mä selitin mun perheellekin, että mä menen sinne turistialueelle, että niinku Playa del Carmen, Tulum ja siis mähän lensin Cancuniin, mutta sieltä mä sitten menin suoraan bussilla Playa del Carmeniin. Että ei siellä ole silleen, tietenkin eri asia, jos menit johonkin Meksiko City, onhan Meksiko vaarallinen, kyllähän se tietää he itsekin ja onhan se ihan totta. Mutta se alue on aika hyvin suojattu. En tiedä nykyään, siis tästähän on nyt yli 13 vuotta aikaa, kun mä kävin. Se tuntuu hullulta puhua, että on niin monta vuotta. Mutta siis tosiaan mä tykkäsin Meksikosta, ihmiset oli tosi ihania, mulla oli tosi hauskaa siellä. Yksi tämmönen hauska juttu, mitä mulle tapahtui, että kun mähän tosiaan se vähän mitä mä opiskelin tai opin Espanjassa, niin mä opin, että vale on okei. Elikkä siis jos joku sanoo sulle jotain, että no, haluatko tätä tai sitä tai näin, niin sit mä olin silleen, että vale. Joka suomalaisesta on myöskin vähän hassu, mutta siis niin sit mä sanoin niille johonkin, kommentoin, että vale, niin sitten ne katsoi mua silleen, mutta et sä oo Espanjasta. Sitten mä miten niin, en oo Espanjasta, en tietenkään oo, mutta ei Meksikossa käytetä sitä. Siis se oli eka semmoinen miten nyt sanois, tämmönen tilanne, että sit tosiaan huomasi heti, että sehän on ihan eri kuulosta se Meksikon Espanja kuin Espanjan Espanja. Ja totta kai kaikissa eri espanjankielisissä maissa niin se aksentti ja se miten puhutaan ja ne kaikki sanatkin on niin erilaisia, se on tosi jännä muuten.
siitäkin vaan joku kerta puhua kaikenlaisia juttuja, mutta siis ne katsoivat mua, että niin, sä oot tainnut oppia sen espanjassa. Mä että joo, mutta se ei täällä toimi. Sitten mä että aijaa, no niin, aina tosiaan kun mä ajattelin, että mä oon silleen, no niin nyt pro espanjan kieltä, mä voin näyttää, että mä oikein kunnolla osaan, niin sitten oli vaan silleen, no läpi paistaa, että sä oot espanjassa oppinut. Sitten mä että voi hitto, eikö onnistunut. Eli ei siis voinut sitä käyttää siellä sit hyväksi. Sitten mä opin kaikkea muita näitä tämmösiä, mikä se on nyt, että way on siis niinku tyyppi, mutta sitä ei siis käytetä taas Espanjassa, sitä käytetään Meksikossa on silleen, way no hagas esto, y eso es muy típico. Nyt vaihtuu kieli. Ja sitten myöskin käytetään no mames, ja mamarhan on siis imeä. Tulipa nyt kauhean hyvä tämmönen hesto, siis ele. Mut siis joo, mamar on imeä, mut siellä sanotaan, että no mames, niin kuin, että älä viiti. Mut siis Meksikon Espanjan tosi hauskaa, mun mielestä se on tosi hilarious, se on niinku, mun mielestä on niin jotenkin hauskaa. Sitten ne monesti käyttää pierro-sanan, que pedo, niinku, että miten menee. Se on jotenkin koomista. Mut siis joo, Espanjan, siis Meksikosta tykkäsin tosi paljon, niin sitten mä voisin muuttaa Meksikoon silleen, Mutta sitten siihen tuli semmonen juttu, että mä mietin, että no Meksiko aika kaukana, että jos mun pitää palata Suomeen tai varsinkin aluksi kun muuttaa, niin on kiva silleen välillä pystyy lentää takaisin Suomesta, että no ehkä se on vähän liian kaukana ja ne on niin kalliit ne lennot sitten niin kuin Meksiko, Suomi, Meksiko, että ehkä se on vähän liian, että voihan kerkeähän mä sinne sitten mennä myöhemminkin. Ja on pakko myöntää, että mun mielestä espanjan kielen Espanja on semmoinen ns-neutraalimpi ja mun mielestä se on kivemman kuulonen. Meksikon Espanja on kyllä tosiaan siis hauskan kuulonen, mutta se on erilainen, se on erityyppinen. Mut joo, niin sit mä tulin sieltä ja tosiaan helmikuussa takaisin sieltä Meksikon lomalta ja hirveetä oli. Se oli aivan järkyttävä, se oli jäätävä kokemus tulla helmikuussa. Siis onhan kesään päin ja kevääseen päin ollaan menossa niin kuin helmikuun lopussa tai puolessa välissä. Oliko se helmikuun alussa just? Mut joo. Mut on vieläkin siis pimeätä synkkää ja siis se oli aivan järkyttävää tulla takaisin sieltä. Totta kai varmasti aina. Mä oon ihan varma, että monelle suomalaiselle on tapahtunut, on käynyt lomalla jossain lämpimässä maassa ja sit kun tulee takaisin Suomeen, niin on silleen, what the fuck? Että tulee se reaalisuus, mikä se on siis todellisuus vasten kasvua ja silleen. Mutta ei välttis kaikille, mutta olisi kiva kuulla, jos sulle on tapahtunut näin. Niin mulle se tuli siinä vaiheessa, että mä en oikeasti jaksa. Mulla tuli ihan hirveä. Ja sen jälkeen mulla tuli kauhean iso, siis järkyttävä burnoutti suoraan sanottuna. Eli siis musta tuli silleen, mulla oli semmoinen, että mun elämällä ei ole mitään merkitystä, mä en jaksa enää. Mä vaan kattelin ylöspäin sängystä kattoo ja tuli vaan semmoinen, siis mulla on aina ollut semmoinen hirveä kaipu, että mä haluan tietää, mitä mä teen elämälläni, että elämällä pitää olla joku merkitys ja kaikkea tämmöisiä mä oon hirveästi miettinyt. Ja sit mä jotenkin tullut, että ei tässä, että vaikka onkin rahaa, hyvin menee kaikki, eihän Suomessa siis ylipäätänsäkään oo, miten se nyt sanoo, semmoista huolta, kun monesti täällä Espanjassa siis niin kuin espanjalaisilla Espanjassa, eihän täällä ole hyvät palkkatulot ylipäätänsäkään ja koko ajan kaikki maksaa enemmän ja vuokrat nousee, mutta palkat ei nouse. Ja täällähän on aika tiukka tilanne, mutta siitä voidaan puhua joku toinen päivä, mä ehkä vähäsen. En hirveästi halua puhua, se on aika epämiellyttävä. Täällähän on monta miten nyt sanois, vaikeita asioita. Mutta siis mua harmittaa heidän puolesta tosi paljon. Mut joo, niin sitten eihän Suomessa ole tämmöistä tilannetta, että ylipäätänsäkään. Voitte kertoa, jos jollain on. Tiedän tietenkin ihmisiä, että eihän kaikilla ole ihan sikahyvät palkat, eihän tietenkään ole. Mutta että ylipäätänsäkään jollain NS-normityöllä, mitä mäkin olen ollut kaupan kassalla, on ollut missä mä oon ollut? Mä oon töissä Suomessa, siis astioita pessy. Siis mä oon tehnyt ihan kaikenlaisia töitä, kun ihmiset miettii aina. Mutta mä oon ollut niinku ihan tarjoilijan töitä, on ollut yökerhossa, kerännyt mukeja, siis ihan kaikkea tällaista. Mutta siis että kyllä niin pärjää kuitenkin. Niin, ja pystyy säästämään itse asiassa. Mä pystyin säästämään aika paljon rahaa. Mutta oli vaan semmoinen olo, että ei tässä ole mitään järkeä. Mun joka talvi on tämmönen ihan hirveä masennus ja aivan järkyttävä olla. Ja ei ole löytänyt ystäviä, semmoisia sydänystäviä, että mitä nyt ainut mainitsin niistä lapsuuden 11-12 kun tutustuin. Mutta siis muuten en ole löytänyt sellaisia ihmisiä, jotka tavallaan olisi semmoinen ollut, että voi vitsi, että ihana olla oma itsensä ja pälpättää. Ja nytkin tämä video kestää jo 24 minuuttia. Siis ihana puhua, mä puhun niin paljon. Mulla on aina ollut semmoinen olo, että mä en
saisi puhua näin paljon, mun pitäisi lyhentää, ei saisi tälle mutkitella ja tehdä 100 mutkaa ja puhua näin avoimesti. Ja, no ehkä se avoimuus, mutta se ei puhu näin paljon. Ja sitten tosiaan niin kuin Meksikossa mulla oli semmoinen olo, että ihmiset kuunteli ja ne oli kiinnostuneita ja ne mielellään kyseli ja oli helppo ja nekin kertoi sit omasta elämästään. Ja sama oli myöskin sit Barcelonassa, että niin kuin ihmiset jakaa niiden omia eläimiään ei siis vaan elämiään elämäänsä tosi avoimesti. Et vaikka olisi tutustuttu tänään tai eilen tai ihan mikä tahansa, niin niille on helppo avautua ja voidaan sille, että sä kerrot sun elämästä kaikkea, mitä sä haluat puhua. Ja tavallaan mä oon huomannut sen, että mitä enemmän mä itse avaudun, niin sit se toinenkin avautuu ihan samalla tavalla. Ja se on ollut ihana, siis mulla on ei mulla koskaan Suomessa ollut semmoista oloa, että... Ja sit mikä yksi kommentti tosiaan, siis näitä tapahtumia, pakko mainita siis mikä vaikutti, oli jotenkin silloin kun mä olin siis vielä Helsingissä töissä, niin tavallaan yksi työkaveri oli sillä, että no hei, haluatko tulla mun ja mun kavereitten kanssa, että niinku vietetään vähän perjantai-iltaa. Ei siis mitään ihmeempää, että istutaan, otetaan pari siideriä ja jutellaan tai jotain tämmöistä hengailua. Sitten mä olin, että no joo, hei, kiva, kiitos kutsusta, totta kai olisi kiva, että mähän niinku en ole Helsingistä kotoisin siis, niin onhan se kiva yrittää tehdä vähän jotain kaveruussuhteita edes tai hyvän päivän tuttuja, että vähän silleen. Ja sitten tämä jotenkin kuulostaa absurdilta. Mä monesti alkoin miettiä ne jälkeen, että oliko tää unta, mutta siis eihän tää unta, mutta siis me kiivettiin semmoisen ison kiven päälle. Mä en muista, missä se Helsingissä on. Ja siellä oltiin siis, ei mitään niinku ihmeempää, siis lähinnä vaan se, että mulla tuli siinä tilanteessa tosi ulkopuolinen olo, että siis se mun työkaveri mulle vähän jotain jutteli, mutta sitten totta kai pääasiassa jutteli hänen omille näille läheisille ystävilleen. Ja he eivät oikein multa kyselleet mitään, niin en mäkään sitten kysellyt, että en mä halua pakottaa jotain tiettyä tilannetta, että kyllä mä heiltä yritin kysellä, mutta sitten kun huomaa, tiedätkö ihmisistä, että jos heillä ei ole mitään mielenkiintoa suhun, niin en mäkään halua tyrkyttää, en mä koskaan pakolla jollekin kerro tai niinku, miten nyt sanoisi silleen pölötä, että jos jotain ei kiinnosta, niin mä voin olla niinku, mä oon kaksi semmoista, että mä oon tosi hiljainen, tai sitten mä puhun ihan liikaa, ei nyt liikaa, mutta siis tosi paljon. Et mä niinku, monet saattaa riippua mihin mut tutustuu, niin joku voi ajatella, että mä oon ihan hirveän hiljainenkin. Et tietyissä tilanteissa mä yleensä monesti oon, mieluummin katson vierestä ja analysoin kuin se, että en halua puhua mitään niinku turhan päivästä. Niin sit tuli siinä semmoinen olo, että ei tää ole totta. Mä oon aivan niin kuin olisi joku kakkosrooli mun omassa elokuvassa, että mun elämä mies miettii, että sun elämä on sun oma elokuva ja sä oot se päätähti, koska kaikillehan me omassa elämässämme olemme ne päätähdet. Niin sit mulla tuli semmoinen, että mä oon tässä mun omassa elämässä niin kuin joku tämmönen toissijainen näyttelijä. Tai mä en tiedä ymmärtääkö joku tätä referenssiä, mutta siis mulla oli niin semmoinen olo, että teinkö mä oikeasti yhtään mitään elämällä, mitä mä haluan oikeasti tehdä. Että teenkö mä vaan sitä, mitä multa odotetaan ehkä. Vaikka ei kukaan koskaan sanonut mitään, että no hei Sini, sun pitää tehdä. Mutta tiedätkö semmoinen NS jotenkin, miten nyt selittäisi, tavallaan se, että mitä oletetaan, että sun pitää tehdä. Että sun pitää opiskella hyvät opinnot, kun Suomessa pystyy opiskelemaan hyvin, niin sun pitää olla hyvää palkkaisessa työssä, tai sun pitää ostaa auto tai koti, tai tehdä lapsia ja mennä naimisiin. Tiedätkö semmoinen perussetti? Niin tietenkään näitä puoliakaan ei ollut siinä vaiheessa, ei ollut kotia, tai ei ollut niin asuntoa, eikä autoa, eikä mitään aviomiestä, eikä muutakaan, mutta siis muuten semmoinen, että no jotenkin muuten suorittanut sitä. Mutta sitten se tuntui vaan siltä, että mä vaan suoritan. Ja mä aloin miettiä, että no, pitäisikö mä nyt oikeasti tehdä jotain, niin kuin, mikä musta tuntuisi ihanalle ja mitä mä haluan tehdä tässä elämässä. Ja sitten siinä mulla oli viikonloma, mä palasin uudestaan Barcelonaan. Sitten mä mietin, että no, mä käyn vielä siellä kerran kattelee. Ja sitten sen loman jälkeen, kun mä olin ollut viikon Barcelonassa, niin oli semmoinen, mieti, jos oikeasti pystyisi asumaan täällä. Mulla on ihan sama, että kuinka paljon mä saan sit palkkaa. Mitä nyt, että pääsee siihen niin kuin loppukuuhun kuitenkin, että niin kuin, pystyy maksamaan ruoan ja pystyy sen peruselämän pitämään. Niin siellä tuli, siis mulla tuli Barcelonassa sellainen olo, että kyllä tää on tosi kiva paikka. Että olihan siellä vaikka minkälaista kommellusta, siis onhan näitä ollut tapahtumia, varmasti eessäpäin puhutaan paljon, mutta siis tuli semmoinen kiva, että mä taas palasin Suomeen ja sitten mä jäin vähän niin kuin miettimään, että ainahan se on pelottavaa niin
miten se nyt selittäisi? Ensinnäkin se, että kertoo perheille, vaikka toisaalta ei se edes oo. Mä en tiedä miksi. Musta tuntuu, että nämä kaikki monet näistä rajoituksista, ne on niin kuin oman pään sisällä ja miettii, että jos ei sitä sano ulos, sit kun sen sanookin, niin se onkin ihan ok. Ja niin kuin, että huomaa, että ei se olekaan niin paha. Että ei se olekaan niin hirveetä. Että eihän sinä, niin kuin, totta kai, tee vaan ihan just sitä, mitä sä haluatkin. Että ei mulla ole koskaan, siis se on pakko sanoa, että ei mulla ollut semmoista, että joku mun perheenjäsenistä tai mä yritän katsoa nyt taas, onko toi nyt hirveän kirkas, mutta ehkä se mun pää näkyy siellä. Että ei mulla ole koskaan ollut semmoista, että joku sanoo, että elää tee sitä tai elää mene sinne, että kyllä mulla on ollut semmoinen kuitenkin, että aina kun mä oon näitä mun kaikkia sähellyksiä ja hullutuksia, niin sitä on ollut silleen, okei, tee vaan, no kiva, sulla on hyvä olo. Mutta silti vaan ei jotenkin ole uskaltanut. Niin sitten se, että jättää työpaikan, irtisanoo asunnon, myy huonekaluja, mitä kaikkia nyt pystyykään ja kaikkia omia tavaroita ja sitten vaan lähtee, pakkaa laukun ja lähtee. Että kyllähän mä paljon sitä otin selvää, mutta sitten tuli vaan johonkin siihen pisteeseen, että ei voi löytää enää enempää. Että sitten se seuraava juttu on se, että mä tiedän, mitä mä teen sit, kun mä oon siellä Espanjassa. Ja sittenhän sen näkee, että mitä siinä tarvii siihen elämään sitten, että mitä siihen tarvii sitten, että pystyy siellä asumaan. Ja siis onhan mun pakko sanoa, kyllä mä oon monesti sen maininnut, että me ei enää olla kavereita tämän tytön kanssa, joka siis mua edelleenkin, miten nyt sanois, hän motivoi mua ihan sikana. Siis me oltiin, mun sen aikainen kaveri, niin hän oli myöskin Erasmus-vaihdossa Barcelonassa ja sanoi, että Sini, nyt muuta tänne Espanjaan. Ja vaikka meillä meni sukset tosi ristiin, mä on pakko sanoa, että ei olla samalla, miten nyt sanoisi, elämän tasolla, tietoisuuden tasolla, tai ei nähdä elämää samalla tavalla, että meillä on eri mielipiteitä, ja ne ei ehkä tuu oikein silleen yksin menemään, mutta kuitenkin mä oon aina hirveän kiitollinen siitä, että miten hän painosti mua ja oikeasti sai motivoimaan sille tekemään sen muutoksen, koska musta aina tuntuu, mä olin siis 25-vuotiaana, mä tulin tänne. Niin musta tuntuu, että voi vitsi, mä oon ihan hirveän vanha. Voi herra jumala, 25, voiko olla nuorempi ihminen? Tuntuu nyt siltä, että eihän sitä ole vanha. Ja enkä mulla nytkään vanha olo. Ehkä vaan jotenkin tuntuu, että on mennyt paljon aikaa ja jännä puhua sille, että voi sanoa, että 15 vuotta sitten tai 20 vuotta sitten. Onhan se hullua. Mutta siis 25, jos sä oot 25, 26, 27, sä oot nuori. Sä oot tosi nuori. Siis Herra Jumala, älä please koskaan mieti sitä, mitä mä oon miettinyt. Siis mä just Alman kanssa puhuin, siis Alma asuu Malagassa. Hän olikohan asunut nyt kans 13, ei kun mä oon enemmän, 16 vuotta, kuinka paljon sitä aikaa. Siis mut joo, tosi monta vuotta. Et niinku, hän kanssa oli miettinyt, että on niin vanha, mutta ei oo kyllä. Ja musta tuntuu, että sitä kerkeä, vaikka sä olisit 40, 50, se on vaan siitä omasta asenteesta kiinni. Et on niin paljon semmoisia rajoituksia. Totta kai eri asia, se on oikeasti joku fyysinen juttu, mutta mulla on tullut niin paljon esimerkiksi niinku ihmisiä, joilla ei ole jalkoja tai käsiä, ja ne tekee kaikkea. Siis että se on oikeasti niin pään sisällä se juttu, että miettii, että ei pysty. Ja siis tosiaan, se oli hullua ajatella, että musta tuntuu, että mä tuun niin myöhään. Ois voinut niin paljon aikaisemmin opetella sen espanjan kielen ja ois. Mutta onneksi tulin. Siis kun mä mietin silloinkin, että jos menee väärin kaikki tai huonosti tai ei pärjää. Mun idea siis kyllä oli muuttaa johonkin toiseen kaupunkiin Espanjassa tai johonkin muuhun maahan. En aiko nyt tulla takaisin Suomeen niin helpolla. Mutta siis kuitenkin se, että aina sit pääsee takaisin. Et ei siinä ole mitään semmoista, niin kuin varsinkin Suomen passilla niin on helppo Euroopassa liikkua, että ei ole semmoista mitään rajoitusta tai muuta. Et joo, niin nyt siitä on tosiaan 13 vuotta. Just varmaan näillä huudeilla, koska se oli syyskuussa 2012. Niin hullua miettiä, että miten sitä vaan sit uskalsin. Ehkä se jotenkin siis tosiaan mä huomasin, että mulla on täällä niin helppo puhua ihmisten kanssa. Ihana, että mä voin olla niin lärpättelevä Sini kuin mä oonkin. Ja ihmiset kuuntelee ja kysyy ja jakaa heidän omaa elämänsä tosi avoimesti. Ja onhan mulla jotenkin ollut semmoisia kavereita Suomessa, mutta täällä musta tuntuu, että on jotenkin monella muullakin tapaa. Sit voi joissain muissa videoissa kertoa näitä kaikkia yhtäläisyyksiä ja eroavaisuuksia. Täällä on niin paljon kaikenlaisia asioita, mutta siis ylipäätänsäkään niin kaikki semmoinen, mitä mulla oli ikävä Suomessa, just se, että pystyy puhumaan ja olen tosi avoin ja ettei kukaan tavallaan, kun mulle on jotkut tullut espanjalaiskin sanomaan, että espanjalaisethan nyt arvostelee ja
mikä on Hrothgar? Siis niinku, että ei nyt puhu paskaa sillä takana, mutta siis no joo, kun niinku juorua ja on tällaisia, niin ei mulla ole semmoista kokemusta. Et mä en tiedä sit, onko se sen takia, että mulla on tietenkin on eri verrata ihmiselämää 0-25 ja sitten 25 nyt niinku tähän asti sen elämään. Totta kai on eri tavalla katsoa elämää ja itteensä ja muutenkin elämäntilannetta onhan se ihan eri, mutta siltikin niin tuntuu, että jotenkin täällä on niin paljon helpompi olla siinä mielessä, että ihmiset jotenkin niin avoimempi, on tosi jotenkin semmoinen vastaanottavainen olo. Ja mulla on ollut jotenkin huono, ei nyt omaa tunto, mutta semmoinen, että en mä koskaan, jos mä puhun paljon, niin en mä tarkoita kellekään pahaa. Tai silleen, että kun jotenkin joskus tulee semmoinen olo, että no sä vaan puhut sun omasta elämästä ja oot egoistinen ja narsisti ja vaikka mitä kaikkea niin kuin voi pahalla leimata ihmistä, niin sitten on silleen, että mä kerron sen niin kuin samalla tavalla kuin täälläkin mä oon kertonut, että sit säkin jaat sun, että sä näet, että ei haittaa, että mitä kaikkea sulla onkin tapahtunut, että niistä voi puhua. Ja ei ole niin vakavaa. Elämä on peli. Jos et ole valmis pelaamaan, niin älä synny. Sitten Espanjassa on tämmöinen sanonta, että kuka pelkää kuolemaa, niin ei synny. Tai että älä synny sitten. Mutta se on niin totta. Niin sekin on kyllä yksi, mikä mulla on, niin kuin, mä oon täällä oppinut niin paljon. Mutta joo. Ja sitten toisaalta on nyt ihana pystyy puhumaan espanjaa. Mutta joo, tässä on niin monta aihetta. Nyt ehkä varmaan tästä tuli jo 0,5 tunnin video. Tää oli nyt tämmönen oikeesti tervetuloa Sinin kanavalle ja mitä tänne tulee. Että tänne tulee näitä tämmösiä kivoja, hauskoja kulttuurisokkeja ja sitten avaudutaan elämästä oikeesti. Että eihän sun tietenkään tarvitse avautua, mutta olisi se kiva kuulla jotain mielipiteitä, niin kuin, että mitä mietitte tai mitä mietit, mutta vapaaehtoistahan se on totta kai. Mut joo, kiva, että jos katsotte, niin se on jo mulle hirveän iso juttu, että jos jaksatte katsoa tai laittaa näitä videoita niin kuin, podcasteina sinne taustalle, kun puuhastelette kotona tai mitä tahansa, niin ne on kyllä se on jo tosi iso apu mulle. Mut siis joo, jos avauduit, jos olet vielä täällä ja tykkäsit videosta, niin laita laikkausnappulaa, klikkaa laikkausnappulaa. Ja tosiaan subscribea, niin että tilaa tää kanava, se olisi hirveän kiva, se auttaa mua tosi paljon ja se on vain yksi klikkaus, ei mitään muuta. Elikkä näillä mennään, mä en nyt tän enempää jatka tähän, että tästä varmaan jäi jotain asioita pois ja jotain ei, ja sit voidaan jatkaa näistä muista mielenkiintoisista asioista. Ja myöskin jos on jotain kysymyksiä teillä, tai sulla on joku kysymys, että hei Sini, mä haluaisin vastata tähän. Mä en lupaa mitään, koska siis mun idea tässä kanavassa on se, että mä puhun just siitä, mistä mulle tuntuu ja mä haluan puhua, koska mä oon huomannut, että se on kaikista paras tapa tavallaan tehdä ja nauttia itse tästä mun miten nyt sanon, sisällönteosta, mutta mä laitan kyllä niitä ylös ja sit kun tulee semmoinen olo, että mä haluan niihin vastata tai mulla on jo vähän prosessoinut sitä juttua, niin kyllä mä niihin vastaan ja tietenkin kommentteihin vastaan mielelläni. Mutta nyt mä lähden vetämään. Nyt mä lähden pois. Mut joo, tosiaan kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon ja toivottavasti nähdään seuraavassa jaksossa. Adios!